tuli fani kysymään, että kello konfi. Mä ajattelin, että otetaan selvää. Laitko nauhalle? Jos ne hipasee putken päät, niin voi. Jos se hipasee. Tuossa on kriittinen vai kun se lähtee saatana kaatumaan. Niin vetää se takaisin siitä ja se pysyy sitten vielä hansassa. No niin, eli kysymykseen on vastattu. Kyllä se keuli. Kiitoksia. Ei mitään, ole hyvä. Vielä.